Tulin tänne autotallin puolelle, koska sisällä kaksi kidiä riehuu, leikkii ja on niin paljon sitä ylimääräistä meteliä ja häslingiä siinä samalla, niin mä en pysty oikein keskittyä, niin täällä mulla on hyvä oma rauha. Mennään itse ton videon aiheeseen. Eli tosiaan tää vuosi kun päättyy, niin mä oon yhteensä 4 vuotta tehnyt tätä YouTubea. Mun kanavan nimi Bremset Mods. Se on lähtenyt aikoinaan siitä, kun mä aloitin pelkästään niin kuin auton parissa tekemiset täällä YouTube-puolella. Eli mulla oli Toyota Brevis, mistä moni tuntee, mut jos on sieltä asti seuraillut mua, ja tosiaan kyseinen Brevis tänä vuonna myytiin pois, niin sitä ei enää oo. Moni on varmaan miettinyt, mistä toi Bremset Mods nimi on tullut. Se on tullut niinkin yksinkertaisesta asiasta, kun mulla oli joskus yksi vannesetti. Olisiko vannemerkki ollut joku Bremgaff tai joku tommonen, ja sit mulla oli setrikki silloin alla. Sit siitä tuli otettu lyhenteet Bremset, niin sit tuli Bremset, ja sit siihen loppuun tuli toi Mods. Et siihen tuli semmonen autoaiheinen kanava. Ja mä oon tässä nyt useamman vuoden miettinyt, että mä haluaisin muuttaa ehkä tämän kanavan nimen omalle nimellä. Elikkä mun nimi on tosiaan Ken Lavonen, ja sillä nimellä tää kanava jatkossa tulee olemaan. Mulla on useamman vuoden nyt ollut aika paljon sitä arkea myös mukana. Se ei ole ollut enää pelkästään sitä auton laittoa, niin mä haluan semmosen vähän helpomman nimen siihen, ja sit nää kaikki somekanavat ja näin edespäin, kun mä en tykkää pitää niinku omalla nimellä erillistä kanavaa ja sitten kanavan nimellä toista kanavaa, niin olisi kiva saada ihan oma henkilökohtainen niin sanotusti tili ja sitten sille tehty sen YouTube-kanava. Toivottavasti ymmärrätte, mitä mä tarkoitan, mutta siitä nimestä ei ole aikomus niinku luopua millään tavalla, vaan mä koitan keskittää sitten ton autoharrastuksen jollain tavalla sille nimellä. Eli käytetään sitä jatkossa kumminkin niinku autojen parissa jollain tavalla. En tiedä vielä täysin, että miten, mutta kanavat tulee sitten ihan omalla nimellä. Ja videosisältö totta kai pysyy samanlaisena, siihen ei mitään niinku muutosta tuu. Mun arkee tosiaan ja siinä ympärillä sitten nämä autoharrastukset, se on mun intohimoja. Ja sen parissa tulee tehty päivittäin sitten töitä kannassa, niin sitä tulee jatkossa olemaan mun kanavalla. Ja muutenkin ennen YouTubea mulla on ollut joskus mielessä, olisi kiva olla jotain haastevideoita, jotain tämmösiä, niin koitan katsoa, jos mä saan siihen ympärille rakennettua jotain semmoista settiä. Benkkukin rupeaa olla siinä iässä, että pystyy näiden autojen kanssa tuomaan jotain semmoista yhteistä tekemistä ja näin edespäin. Me joskus Vuorisen Tomin kanssa, mun Street Workout-kaverin kanssa tehtiin semmonen 24-tuntinen haaste, kun oltiin Alpardissa ja tosiaan ei saatu autosta mennä ulos. Jos et ole vielä kattonut, mä voin laittaa sen tonne alle kans, jos haluat käydä tsekkaamassa tuolta linkin siihen videoon. Mut mä en oikeastaan halua tästä mitään über pitkää selitystä tehdä, vaan mä nyt kerroin, että jatkossa tämän kanavan nimi tulee olemaan Ken Lavonen nimellä. Mä otin nyt tän viikon aikana ton Snapchatin kanssa haltuun. Siinä on tosi mukavasti tullut seuraajia, mitä mä tuolla Instagramin puolella on sitä mainostanut. Niin mä pyrin ottamaan ja otan jatkossa sinne mun arjesta enemmän niin semmoista kaikennäköistä materiaalia, mitä sisältyy mun päivää. Mä oon pikkuhiljaa saanut siitä kiinni, siitä Snapchatista, että minkälainen homma se on. Niin Ken.Lavonen, niin sillä nimellä löydätte. Ja tosiaan 2 n:llä mun nimi. Ja siinä kyljessä totta kai Instagram, Facebook ja TikTok-tili, niin pyritään pitää niitä jollain tavalla aktiivisena. Iso kiitos kaikille, jotka seuraatte ja tilaatte kanavaa. Se on ollut iso apu meikäläiselle. Jatketaan sitten itse videopariin. Siinä olisi niinku kesävanteet alla ja tosiaan suhteellisen matalalla. Katsotaan kun nostetaan sitä alustasarjaa siitä ja talvivanteet on alla, että minkälainen se sitten on. Noin, siinä olisi nyt niinku talvivanteet alla ja alustaa muutamat sentit nostettu. Tässä ei ollut niin paljon säätövaraa ylöspäin tällä kyseisellä alustalla, mitä tuossa Toyota Aquassa. Mutta jonkun verran sitä nostettiin ja nyt on talvikiekot tässäkin alla.
Se olisi niinku työpäivä nyt pulkassa. Tänään oli suhteellisen kiireinen päivä. Ja pari autoa tuosta meni myös kaupaksi. Neliveto BB, se oli aikaisemmin varattu. Tänään pääsi asiakas paikan päälle katsomaan ja autohan lähti matkaa. Ja sitten meni myös tuo Mark X. Eli tää kyseinen Mark X, 2,5-kaalla 4GR-koneella, V6 kyseessä. Ja tää luovutetaan asiakkaalle sitten alkuviikosta. Tähän myös tilattiin talveksi vähän tyylikäämpää vannetta ja sitten luovutetaan kun ne saapuu. Mä lähden tästä nyt sitten kotiin päin viikonlopun viettoon. Mulla sitten maanantai vapaata, kun mä olin nyt tosiaan lauantai töissä, niin ehtii ole perheen kesken kanssa. Tuli tosiaan töistä himaa just ja Skivi heräs päikkäreiltä ja nyt tää haluu kovasti olla yhdessä tässä vähän editoimassa loppuun. Editoit sä vähän? Samoin. Pieni flunssa sullakin. Snapchattiin mä vähän treenailen, että miten tätä otetaan nyt kesken. Noniin, kato. Tästä lähtee. Mä tosiaan nyt pari päivää, tai no toinen päivä vasta meneillään, kun mä koitan Snapchattia ottaa haltuun, niin käykää ihmeessä seuraamassa. Mä koitan saada sinne vähän enemmän materiaalia, ihan muuten vaan arjesta. Onko sulla oma pizza? On. Vau, wow, mitä sulla? Tommosta. Mikä pizza sulla? Lego pizza. Miss mun kokis? Tossa. Niin, mutta eikö se ole sun? On. Kiitos. Mä sain tämmösen hieno isäpäiväkortti heti aamusta. Siellä Venkku tehnyt päiväkodissa tämmösen. Teit sä mulle voi leivät? Ihan itä. Oikeesti. Kiitti. Syödään. Mä tein nää kaikki. Mä myös tein tää kakun. Okei. Ja nää lahkot. Jotenkin. Ja lautaset ja lusikat. Eikö se kuvaa vaan pelkästään mua? No, koska sä oot isi rakas. Tultiin nyt isänpäivänä tänne Hyvinkäälle. Kävin tuossa Puuilossa. Yksi teistä seuraajista oli suositellut mulle liimaa ja tosiaan kävi Puuilosta sitten hakemassa tämmöstä Boltoffia. Katsotaan mitä tää sitten toimii. Pari purkkiin sitä ja nyt tultiin sitten kävelee tänne tuttuihin maisemiin. Ollaan siis asuttu täällä Hyvinkäällä ja käydään nyt kävelee täällä tuttuun metsäreittiin pitkin. Ootsä lähes kävelee? Henkka oli just tulossa ja vedi pontti. Ai oli? Oota. Täällä oli joku äijä. Mä paiskasin suoraan ove kiinni. Tervetuloa vaan. Siinä mun rakas vaimoni. Sano heippa YouTubelle. Moikka. Ei tätä sormijuttua. Mikä sormijuttu? Näytä mulle, mikä sormijuttu? Ai ei laiteta. Okei. Tää lähtee vaan karkuun täällä. Alphardi on kyllä ihan hyvän näköinen talvikiekoilla ja pari senttiä sitä tosiaan tuli nostettu. Aika helppoa näin. Kävelyreissu Donea ja puistossakin käytyy. Venkulla on vähän kuuma, mut joo. Mennään tuolla meidän auto. Paikko painaa pitkään. Ei vaan niin, sun piti tulla muistat sä meil olis ollut siinä. Sos ollut siinä. Venkku. Sä olit just tuolla liikennevaloissa herää. Me ollaan perillä. Nukuitsä? En nukkunut yhtään. Hei. Kuku! Se huijaat sen. Nyt sä huijaat mua. Blup. Bli. Nyt sä huijaat. Nyt olisi niinku isänpäivä takana ja oon oikein kiitollinen, että mulla on
kaksi lasta ja saan olla isä heille. Ja nyt mä oon autotallilla ja tosiaan kävin tänään puuilosta hakemassa seuraajan suosittelemaa liimaspreita. Tosiaan liimasin se kattoverhoilun ja liima tuli niinku pitikin. Eli se on semmoista vähän niinku seittimäistä se liima, kun sen ruiskii siihen pintaan. Ja tosi hyvin oikeasti sujuu. Se on nyt sovitettu tohon. Valoa vasten ei oikein saa sitä, niinku, minkä näköinen se on. Eli tosta nyt näet, että kun tulee varjoa, niin siinä on tuommoista glitteriä ja tosi makeen näköinen täällä sisällä. Sitten tosiaan olisi kaikkia muita paneeleita vielä työstettävänä. Tsekataan näitä muita paneeleita sit myöhemmin, kun ne on sitten tehty. Laita hommat kans nyt nippuu tältä päivältä ja lähden nyt sisällä sitten nukkumaan ja huomenna taas uusi päivä. Ihmisten voi näkee sirkussapina häkki pari antakaa vaikaa. Se haluu shoppaile jopa. Jesus! No restart. No restart. Nyt ois mahis hommata tosi magee 171 Crowni tai yksi itse GT-koneella, eli ahdettu tekniikka. Siellä kusko alustaa ja löytyy lippavannetta ja talvivannesettiäkin on mukana. On tosi tyylikäs yksilö. Siinähän olikin se video sitten kokonaisuudessaan. Mä kiitän kun katsoit videon ja me nähdään taas viikon päästä ja se on tältä erää tosiaan. Morjes!